Ja sen starttiin on aikaa 1 minuutti. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Vuorossa on osuuskauppa Suursavolähtö, suurmestaruus ajoa vuosimallia 2021. Yhdeksän valikkoa mukana, numero 9 ajaa Antti Teivainen auton siivekkeiden taakse. Vikseli, HV Tuuri, Jokivarren Kunkku, Lissun Eerikki, Kamri, Evartti, Välkyn Tuisku, Enon Vilppi ja Rokin Maksi. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään 2. HV Tuuri alussa nopein. Ulkopuolelle tulee 5. Kamri ja nyt mennään kovaa. HV Tuuri Kamri johtavana taakse ottaa asemat 3 Jokivarren Kunkku. Kamri jää toiselle. Kolmas sisällä on 6 Evartti. Sitten toista rataa 7 Välkyn Tuisku. Sisärataa neljäntenä taivaltaa 9 on Vilppi. Kolmanneksi toisen radan letkaan 10 Rokin Maksi. Hännillä tulevat 1 Vikseli ja 4 Lissun Eerikki. Etusuoralle tullaan 1200 metriä matkaa maaliin osuuskauppa Suursavon suurmestaruusajossa ja Rokin Maksi jyskyttää eteenpäin vauhdikkaasti. Avauspuolikas mennään HV Tuurin tahtiin ja mennään aikaan 19.5. Ja kuinka helpon näköistä se onkaan. HV Tuuri kärjessä, Jokivarren Kunkku seuraa, Evartti jonossa kolmantena, Eno Vilppi neljäntenä, Vikseli viidentenä. Ikinuori Kamri, kaksinkertainen suurmestari, on toisella ilman vetoapua. Sitä kiertää 10 Rokin Maksi, lisämetrejä tulee. Toinen ulkona on numero 7 Välkyn Tuisku ja kolmas ulkona nyt 4 Lissun Eerikki. 2 HV Tuuri on kärjessä, Kamri rinnalla, Rokin Maksi kolmannella. Johtavana takana on 3, Jokivarren Kunkku, Suurholvola kakkonen, viime vuoden voittaja, hallitseva kuningas Evartti, kolmas sisällä. 1000 metriä HV Tuurin tahtiin ja mennään aikaan 21.0. Tarkoittaa sitä, että loppu tullaan kyllä juosten. HV Tuuri johtaa Kamri rinnalla. Viimeinen puolikas pyörähtää käyntiin. 3 Jokivarren Kunkku on johtavan takana. Jonossa kolmantena 6 Evartti. Neljäntenä Enon Vilppi. Sitten hyökkää kolmannelle neljännelle 1 Vikseli. Toisesta ulkoa saa nyt kiriväylät 7 Välkyn Tuisku. Se lähtee kolmannelle. HV Tuuri kärjessä Kamri rinnalla. Välkyn Tuisku kolmannella. Jokivarren Kunkku pussissa johtavan takana. Toiseen ulos pääsee nousemaan 6 Evartti. Vikseli lähtee neljännelle. HV Tuuri kärjessä loppusuora jäljellä. HV Tuuri rinnalla on 7 Välkyn Tuisku ja kuka tulee kolmatta neljättä rataa? Se on Vikseli ja Perttunen, mutta laukkaa. Evartti tulee ulkoa. HV Tuuri, Välkyn Tuisku, sitten Evartti. Kaiken kestää vai kestääkö? HV Tuuri tasaistaa. Päätöspuolikas 19.5.